Mihin aja, mitä ajahuaska tekee, niin mun uskomuksen mukaan se voi tehdä sulle mitä vaan. Jos sulla on, sä et ikinä tiedä, mitä sun kehossa tapahtuu, mitä sun mielessä tapahtuu. Mä oon nähnyt aikaisempia mun kuolemia, mun aikaisempia elämiä. Mä oon DMT:n ja 5-MeO-DMT:n myötä käynyt toisella puolella ja tehnyt tämmösiä psykonauttijuttuja paljonkin. Hyvää päivää, hyvää huomenta, mikä ikinä kellon aika siellä on. Tervetuloa taas uuden Vlog-jakson pariin. Tänään lähden tuonne ayahuasca-seremoniaan käymään. Päivä alkoi sille, että tein tunnin aamukardion, 30 minuuttia Sigma Abyssei, eikä tuota mun Sigma Abyss-vatsalisohjelmaa. Se on muuttanut mun keskivartalon ulkomuodon ihan erinäköiseksi. Mä jatkan sillä edelleen, se on vaan niin tehokkaita ne liikkeet siinä. Ja vatsat tein. Sitten syön aamupalat. Olin koirikas hetken ja sitten aikalailla mä nukahdin. Ja mä heräsin äsken 4 tunnin päiväunien jälkeen ihan kassalla, että mitä helvettiä. Onneksi ayahuasca-seremoniat on tapahtuu aina öisin suurimmaksi osakseen, niin ne on tuolla illalla Florianopoliksessa, sinne menee varmaan pari tuntiakin ajaa täältä, joten tässä lähdetään seuraavaksi sitten treenaa selkää ja yksi liike hauiksille. Eli mä teen tuota kolmijakosta nytten ja joo, eipä siinä varmaan sen kummallisempi. Täällä on aika sateinen päivä ollut. Nyt vähän paistelee aurinko pikkusesta, mutta tosi kovaa sadetta tullut niskaan. Ja vedän linnulle herkkulautanen, eli mä oon laittanut tuohon erilaista settiä. Siellä on papajan siemeniä, omenaa, banaania, marakuja, eli passionhedelmää sekä kirsikoita. Tämmönen buffet-setti me tehdään heille aina. Heillä on aina kyllä tuolla aitauksessaan siemeniä. Mutta nyt mä menin hämähäkkisetin läpi. Otas siellä mitään tappavaa. Meillä on tämmösiä tappavia hämähäkkejä kyllä täällä. No, pureis. Fuck it. Pulera, tule! No niin. No joo. En oo nyt oikein kerännyt olla sun kanssa kuule, kun isillä on ollut töitä ja isi on joutunut painaa tuolla. Sitten täällä on satanut, niin mä voin tulla tänne sateelle, kun täällä ei oikein ole kunnon sadesuoja. Tällainen pieni tuva. Alrighty, sit on intrat laitettu. Lähdetään salille jumppaamaan. Koirat tulee aina vahtimaan salin ovea. Ne on tuossa salin ulkopuolella aina. Pötköttelee ja vartioi aluetta, jos mä oon siellä. Sitten jos mä oon kotona talolla, niin ne on pitkälti tuossa talolla kyhnää sitten. Toki ne leikkiikin tuossa välillä, mutta tähän alueella ne yleensä jää sitten hengailemaan, kun mä en päästä niitä tuonne sisälle luonnollisesti. Ai. Sitten kohokohta. Salitreeni, eiks niin? Selkä, takaukapää, hauikset. Aika sama kuvio selälle kuin viimeksi. Varmaan siltä T-kulmasoudulla tai sitten käsipainosoudulla mennään. Katsotaan fiiliksi mukaan, mutta aluksi me tehdään se Giant-sarja, mitä me tehtiin viimeksi, eli ne latissimukset pumppii. Ja siitä sitten tekee niitä raskaita soutuja ja ylhäältä päin vetoja, takaukapäät. Maveekin olisi kiva tehdä, mutta ei vaan niin kuin mä halusin tehdä mavee. Mutta kun toi keskivartalo on niin väsynyt, niin. Voitaisiin joku jakso tässä nyt tämän lähipäivinä kuvaa mun tämän hetkisen diettiä. Mulla on uusi dietti. Perustuu se mun viime kisakauden diettiin, mutta
Mä otan sinne hiilarittomia aterioita tai niinku parsakaalia ilman riisiä, joka vetää mut tyhjäksi, mutta sitten mä aion tankata. Eli mä tuun tekemään tankkauksia nyt sitten erilaisia, testailee vähän sen, miten se täyttyy ja näin. Mutta mä teen airfryerissa tollasia parsakaaleja, ne oli vaan niin vitu hyviä. Mä olisin, että holy fuck, parsakaaleja. Mä en, niin parsakaali on yleensä semmoinen, että se pitäisi olla asenteella. Mä laitan valmennettavan joskus parsakaaliin vaan, kun ne, jos ne vaikuttaa pilluille, niin mä laitan ne parsakaaliin ja mä ajattelin, no niin siinä saatte vittu vähän asennetta. Jos ne vinkuja valittiin, kun nyt syöt parsaa ja oot hiljaa. Laitan ne isojen poikien housut jalkaan, syöt sitä vitun parsaa ja pidät pääs kiinni. Mutta nyt kun mä löysin ton airfryer-häkin, niin tää oli oikein niinku, mä olisin, holy fuck, tää maistuu hyvälle. Tulee semmoset rapeita, sit siellä vähän paprikan maustetta sun muut päälle, niin mä olisin, holy shit, nää kuin sipsei söis. Ja sit kun se on kuitu, se jotenkin, se vaan jotenkin vei nälän pois. Ja mä olisin, että herra jeestas, mä pääsen näin pienillä kaloreilla nälkäkatoon, koska jos sit mä syön hiilariin, niin kaikki ne leptiinitasot lähtee nousemaan ja sieltä sitten alkaa, ja verensokerit toki myös ja näin, mutta siis nälkä vaan kasvaa sitten sen syödessä. Toi vaan niin jotenkin blokkaa sen elämän veke. Ja jotenkin tuntuu, että se niin kuin poistaa höttöä samaan. Niin, tulee ole, hiilarit tulee olemaan paljon pienemmät, proteiinimäärä paljon korkeampi, mitä aikaisemmin. Ja iltapalan isoin ateria, eli lohta ja perunaa. Sitten tulee pitkä paasto. Ja joskus halutessa ne vaikka popcorneja, jos niin kuin hälytön nälkä, niin se mä voin täyttää sillä vähän volyymiä, ottaa 300-250 kaloria popcornista vähän sen, koska on vaan raahottaa. Mutta se ei ole ihan joka iltana juttu, mutta joskus tekee mieli Pepsi Maxia, poppareita, katsoa leffaa ja olla silleen, niin kuin poistaa ajatukset sinne nälästä ja siitä dietistä ja niin kuin poistuu offline hetkeksi aikaa katsomalla elokuvaa ja vaan mussuttaa jotain volyymiruokaa niin sanotusti, niin se on ollut hauska cheat code, jossa niin nälkä vaivaa. Kaikilla dieteillä mulla on nälkä vaivan ollenkaan, mun viime dieteillä mulla ei ollut yhtään nälkä vaivan ollenkaan. Tällä dieteillä nyt on ollut välissä sellaisia niin ihan järkyttäviä nälkätiloja, että pitää vähän strategisesti vetää noita aterioita ja kaloreita. Mutta, eikä siinä. Lähdetään lämmittelemään ja treenailemaan. Toi ensimmäinen latsikone, mikä mulla on tuossa, niin ihan sairas laite. Ihan tajuton pumppi. Mä en tee mitään parempaa selälle kuin toi. Au! Tulisiko nelonen? Pieni amatori moka tuli. En ole ottanut suolaa tänään. Ja sitten oli vielä ekstra pitkät päiväunet, niin mä katsoin heti tuossa peilissä, että nyt näyttää vähän, joku puuttuu suola. Mutta ei, kyllä se menee. Ja tänään poistuu viimeisetkin mineraalit ja vitamiinit ja kaikki
kehosta, kun tulee ajanhuoska, kaikki tyhjenä valuu perseen kautta tai sun kautta pois. Siinä tulee sellainen kehon puhdistautuminen fyysisesti, henkisesti. Ja voidaan jutella tuossa automatkalla tai paikan päällä sitten enemmän tuossa ajanhuoskasta. Mutta tehdään tää reeni eka kaksi sarjaa alla. Mä en jaksa neljättää noita toisia kuvaa, koska ton kameran siirtäminen 4 kertaa ärsyttävä kesken komboliikkeen. Joten kuvataan seuraavaksi sitten se soutu. Alrighty, päädytään käsipainokulmasoutuun. Sen takia, koska keskivartalo. Tässä ei tule niin paljon rangalle, että tässä pitäisi pystyä vähän palautu paremmin. 2 sarjaa. Eka tehdään vähän kevyemmällä painolla, striktillä formilla, että yritetään pitää jalat ja koko kroppa ihan paikalla ja suurtaan niin kuin tosi kohdistetusti. Ja sitten se tokasarja pitäisi tehdä sitten isommalla painolla ja vähän sen ryskäämällä. Ehkä pientä momentumisen mukaan. Huhhuh. Hei, kai se on sen kummallisempaa kuin lähteä tekemään. Ei se siitä odottamalla ja miettimällä tuu tehtyä kuitenkaan. Tehdään se pois alta, niin se on sitten vaan yksi. Hyvän näköistä soutua, kyllä pakko sanoa. Yeah, buddy. 50 toi. Ja siinä otetaan 6-5 ja 6-18 on vähän ryskäämällä. Tulipa hyvä fiilis. Turmion kätilöt soi kuulokkeissa. Remmi kiinni. Sit vaan saatana! Jep! Sitten taas tätä ylätalia hommaa. Laitetaan enkkapainot. Ei tässä muuten mitään hauskaa. Sydän hakkaa. Ihan siis. Ei keuhkot palaudu. Lämpötila taas noussut. Tosi paljon. Rankka päivä tänään. Rankka päivä on ollut, tai ei tänään, mutta siis on ollut tässä monta tehokasta treenipäivää alla. Sitten sama homma, 3 sarjaa putkeen vuorotahtiin käsillä, vähän vaihtaen kulmaa aina. Eli aluksi vähän niin underhand, sitten tulee hammerotteella, sitten myötäotteella vikassa. Vähän nojaan eri kohtiin, aivan joka säikeltä sitä. Vähän sitten lopuksi tulee trombodius ja trapezius mukaan, kun otan sitä myötäotetta, mutta ekat menee niin kuin latsille. Mä yritän hakea sinne latsille.
Ja tota, näitä tähän kaksi sarjaa, näitä kolmen kierroksen sarjoja. Ehkä teen kolme sarjaa tänään, koska jos tää on vika selkäjuttu, jos mä teen tän jälkeen takaolkapäät, niin mä teen näitä varmaan kolme kiekkaa sitten. Koska nyt mulle tulee tiheämpää tahtiin näitä treenejä. Sitten takaolkapäät ja hauikset tähän päälle. Hauiksiin mä saatan treenata vaan joka toisessa selkäreenissä ehkä. Hauikset on hyvät, niin ehkä kuluttaa sen energiaa sitten selkäreeni ja ne selkäliikkeet kanssa pitää sitä hauista yllä, mutta nyt alkaa keuhkot vähän palautua. Lähdetään tekemään. Oho, tässähän on aika paljon painoa. Katsotaan. Kyynärpäätä eteen. Ja kylkeen kiinni. Joo. No, onhan sen enemmän painoa kuin ikinä ennen. Sitten se hammerrote. Okei, aika raskas. No, tiputetaan joka sarjaa sitten levy. Okei. No. Annettiin kaikkemme sille. Alright, sitten takaolkapäitä taljassa. En tiedä miten se näkyy, laitetaan taakke ton kameran. Ja kädet suorana, tota tämmönen ristiote. Ja tota, tää on tosi hyvä. Et jos ei ole takaolkapään laitetta sun salilla, mut ristikkäs täällä löytyy, niin tässä kannattaa testata. On eri versiot, että sä voit ottaa penki tuohon maan keskelle penkkiä vasten. Voidaan vaikka ensi selkäreenissä tehdä pari eri variaatioa tota, takaolkapäälle, niin opitte lisää. Tosi monella menee takaolkapäreenit vähän epäkkäälle rompoideukselle, vedetään lapoja yhteen, käytetään ujentajaa, leveätä selkälihasta. Eli sä et ikinä halua vetää alaviistoon takaolkapäitä, että monesti näkee liikerata vaikka tällainen. Silloin sun aktivoituu latissimus. Jos sun lavat menee yhteen näin, trapezius rhomboidus pääsee aktivoitumaan. Takaolkapää on todella pieni lihas. Täällä on isoja vahvoja lihaksia ympärillä, jotka tekee tosi mieluusti sen pikkulihaksen työn, koska ne haluaa kehittyä. Joten takaolkapäissä oikeasti sun pitää olla aika pienet painot. Tosi usein sitä kengin ryskää. Ja joillakin saattaa olla isot takaolkapäät, vaikka ne ryskää ja nussii niitä liikkeitä, mutta se voi olla vain, että heillä on geneettisesti hyvin kehittyvä takaolkapää. Mutta jos sulla on ongelma kasvattaa takaolkapäätä, se ryskääminen ei tule se vaihtoehto, koska silloin varmasti ne isommat ja vahvemmat lihakset tulee ottamaan sen työn itselleen. Joten suosittelen aina takaolkapäitä laitteessa. Mulla on toi vipuvarsilaite, siinäkin tavallaan pystyy sitä takaolkapäätä, mutta tästä versiosta mä tykkään tosi paljon. Pieni etukeno, vaat pysyy paikallaan. Kädet suoraan tonne flexio, jarrutetaan koko ajan. Ja pieni sisäkierto nimenomaan. Sä et halua vielä peukaloa tai ekana näin, koska nyt sun sivuolkäppä pääsee aktivoitumaan. Sä haluat tehdä tällaisen asennon. Noin tonne noin.
Takakäpää pumppi on kanssa ihana. Se kun tulee ja saa sen pyöreiden sen kulmikkuuden tonne, niin tulee se 3D-efekti olkapäähän. Ja tätä takaolkapää juttua me hakataan 4 sarjaa. 4 sarjaa. Ja sitten tehdään yksi jutska hauiksille. Jos tekisi D-hittiä, niin tekisi vain 1 sarjan, mutta niin kun tehdään volyymilla yksin, niin enemmän. Mä tykkään treenata tässä rauhakselta. Hauiksia. En jaksa siis. Tää Scott Howes kääntöä syystä, että se sattuu liikaa. Joo, tän tehdään. Tää klassinen 5x5. Ai vittu, heppistä. Sitten kiertoo mukaan. 1, 2, 3. Ai ja 5. Ja vika hammeri. Näitä hakataan muutama sarja, 2 sarjaa. Ja mä luulen, että siinä on tämän päivän reini. Vähän on kyllä tyhjä ja paineita. Verisuonia ei näy, kun ei sitä natriumia ottanut. Jep, sitten on reinit tehty. Ruokin eläimet, laitoin kämppää kuntoon. Ja vähän vajaa 2 tuntia meni tänään ajaa tänne meidän vakio retriittipaikalle. Melissa on ollut täällä 2 päivää vähän pidemmällä koulutuksella. Hän on opiskelijana taas jotain enemmän tälleen. Me ollaan tehty ajahuaskasta aikaisempia videoita. Niitä näette sitten kanssa, voitte käydä katsoa. Niissä selitetään ehkä enemmän, mitä tämä ajahuaska on, mutta lyhykäisyydessä, jos mun pitäisi sanoa, niin tämä on mun uskonto. Kaikilla ihmisillä on uskontoja, aatteita, on ateistit sun muut. Ja mielirauhaa kaikille, kaikkien ihmisten uskomuksille. Jotkut uskoo tieteeseen hirveästi ja jotkut uskoo valtamediaan ja jotkut uskoo kristinuskoon ja muslimit ja näin. Se on hienoa, että kaikilla on ihmisillä omat uskomuksensa ja saavat mielirauhaa ja etenkin toivoa elämän vaikeisiin hetkiin. Se mistä mä en tykkää uskonnossa, on se, että niitä aina tyrkytetään, koska jos uskonto ei leviä, niin se kuolee siihen sukupolveen pretty much. Eli kaikissa uskonnossa yritetään tyrkyttää. Tämä on mun uskonto. Ja mä en halua tyrkyttää. Mä en sen takia hirveästi tämän niin kuin puhu edes tästä asiasta, vaikka se monia kiinnostaa. Koska nämä asiatkin on sitä luokkaa, että suurin osa ihmisistä laittaisi mut hullujen huoneelle, jos mä puhuisin näistä asioista. Mutta tämä on mun uskonto ja tänään mä vähän näytän teille tätä puolta. Ja en ole hetken aikaan käynyt seremoniassa.
eli vähän jänskettää, miten käy. Ollaan tässä paastottu aika paljon nyt, että mä söin treenin jälkeen mä vedin banaanin ja isolaatin ja sitten mä vedin parsakaalia ja tilapiaa, eli jäsimaulu suolatta vielä tässä, eli tulee aika monen läpi paskuminen tuossa. Mitä ajahuoska tekee, niin mun uskomuksen mukaan se voi tehdä sulle mitä vaan. Jos sulla on, sä et ikinä tiedä, mitä sun kehossa tapahtuu, mitä sun mielessä tapahtuu. Mä oon nähnyt aikaisempia mun kuolemia, mun aikaisempia elämiä. Mä oon DMT:n ja 5-DMT:n myötä käynyt toisella puolella ja tehnyt tämmösiä psykonauttijuttuja paljonkin. Niistä tuolla Patreonin puolella enemmän puhutaan sitten, mutta mitä ajahuaska antaa sulle, se ei anna sitä, mitä sä haluat, vaan sen, mitä sä tarvitset. Ja mä en tiedä, mitä mä tarvitsen. On asioita, joita mä toivon, että asiat menis paremmin ja voisin paremmin, olisi mielen rauhaa ja olisi rauhallisempi. Ja ollut vähän hermojen kanssa ongelmia, mitä mulla ikinä ei ole ollut. Että mulla on ollut jotain stressiä, huonoa oloa, energiaa tullut, riitatilanteita parisuhteeseen siitä. Tää alkaa mennä jo äitiluonnon rukoiluksi, että aina sitä vähän niin kuin pyydetään ajahuaskalta apua ja rukoillaan tuossa. Mä en oikein voi selittää, mitä tuossa sermonissa tapahtuu. Mä vähän ehkä saatan kuvauttaa sitä ja ehkä puhutaan jälkeenpäin, mutta sä aina vähän niin kuin manifestoit etukäteen, mitä sä toivoisit. Sä harvemmin saat sitä, mitä sä toivot, mutta sillä lähdetään jo avautumaan ja käytetään tuommoista intialaista, tai Indiaa, niin tuommoista nenätupakkaa, jota kutsutaan rapeeksi. Se tungetaan piipulla nenää ja se maadottaa ja käytetään ääniterapia, hoitoa, lauletaan, tanssitaan, kaiken näköistä noissa. Eli tää on tämmönen juttu. Pitäkää mua hihkulina. Tähän kuuluu tämmöset omat vaatteet sun muut ja näin. Ja moni on kysynyt niin kun mun, millä perusteella niin mä oon itse asiassa täällä Brasiliassa asun, niin tää on itse asiassa mun viisumin lähde, eli tää on mun uskonto, niin mä voin mun uskontoa harjoittaa mun kotimaassa, joten mä tulin tänne harjoittamaan sitä ja sen myötä meillä on annettu niin viisumipaikat täällä, että okei, tää on virallinen uskonto näin, niin täällä näin, niin selvä, ymmärretään, mä pitää vain näyttää dokumentiksi, että tää ei ole laillista Suomessa näin, niin no, sä katsoo, okei, niin. Täällä mä harjoitan tällaista uskontoa, ei siitä sen enempää. Mä vähän koittelen kuvailla tuolla ja katsotaan, mikä pössissä on. Mä en vielä mennyt sisälle, koska tuolla sataa ja mä ajattelin, että mä kuvaan pienen klipin tähän. Ja voi olla, että ei tule mitään materiaalia, voi olla, että tulee. Katsotaan vähän, miten menee. Eli tää on sitten rapea. Aika monessa eri paikkaa. Menekää tää pieni mulle. Taitaa toisinpäin olla. No, kokeile noista. Eikö just oikein? Miltä tuntuu?
Ah, kun se on pippuri suutetta suoraan sieraan. Oh. Tämä on vahvaa. Joo, tosi. Tämä on tosi. Kaikkea stressiä semmoista tuntaa, kun on täällä puolistuva heti. Äärtynyt ilmassa, kun on pitkän aikaa tässä vähän. Oho. Eiköhän se tällä lähde helpottumaan. Mm-hmm.